Paressun lukioon? Ensimmäisenä mä näen tämän teille ykköskerros. Tällä puolella ykköskerrosta on kaikki taiteellisia luokkia. Esimerkiksi nyt me voidaan kuulla musiikin luokan harjoituksia ja sitten tuolla perällä on kuvisluokat. Eli täällä pidetään yleensä historian, yhteiskuntaopin ja filosofian tunteja. Ja monet myös viettävät aikaa. Seuraavaksi pääsette näkemään kakkoskerroksen. Täällä pidetään muun muassa biologian ja maantieteen tunteja. Tervetuloa kolmanteen kerrokseen. Tällä puolella löytyy esimerkiksi luonnontieteen luokat, kuten kemia, fysiikan, matematiikan luokat. Ja tältä puolelta löytyy kielten luokat. Eli kellarikerroksessa löytyy meidän kolme ruokala. Meillä on myös mainia kuntosali, missä voit treenata monipuolisesti. Tässä on Ressun juhlasali. Joka on meidän koulun yli. Täällä muun muassa järjestetään aina joulujuhla ja koeviikolla koetilaisuuksia sekä ylioppilaskirjoitukset. Joten hae Ressuun! Ja etsi totuutta.